luulko, että on tosiaan kiva kiusta ja niin kokoillaan viesteillä. Hä, kuinka hauskaa. Hä, luulko, että viestejä on kivaa. Mikä tiisi kommentteja niin edelleen. En tykkää kyllä tiisi kommentteja ylipäätään TikTokissa ihmisissä kaikkialla. Häh, mitä vittua tää nyt ympärillä? Mitä tapahtuu koko Suomessa? Mitä neuvosia teinit ja niin edelleen pumpaa? Mitkä oikeesti, mitä te sanotte, laittaa someen ja niin edelleen. En mykää siitä, kun kaverit kiusaa mua saa haupeassa kaveri kiusaamisella. Häh? Mitä vittua? Lähiaikana tapahtunut masennus ja aika surua asioita. Mullakin on hankalaa ollut, kun ei ollut mikään terapia. Ha! Never ever ever. Okei, mulla on ollut hankalaa töissä niin edelleen. Okei, mä voin myötä, arissa oli haastavaa. Ei nyt yhtään huvittaminen töihin, niin mulla on levottu kausi ja niin edelleen. Okei, minä olin töissä, niin me ei puhutaks piiloa. Ohjatin miettimään, missä olen. Minä laitin kulkeet koviin ja meni puhutaksi niin edelleen. Vau, tilanne, mikä tilanne on nyt? Tilanne on tilanne nyt. Tilanne, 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 tilanne nyt. Tilanne, laitakaa askeliikkiä viestiä mun kavereita ja muille ihmisille. Viestikää, olisi tarkkaa, miten te laitatte toisille. Enkä käy yhtä sanakaan kavereita, että onko yhtä kiistuu vai ei. Niin, edelleen pumpaa.